Ei sentään tullut kebubrullaa. Oho, kattokaa mun tosta on katkennut ketjun kiinnike. Tai siis ketjun kiristin. No vitsi, kun ne on aina tällaisia. Jaha. Siis mitä mä oon muka tällä mankille tehnyt, kun tää näin mua rankaisee? No onpa kyllä nyt kiva pränkki, nyt pitää kävellä takaisin. Kivaa ilta vaan, ajattelin, että jes, kiva lämmintä, mennään ajamaan, se on kiva. No eipä ollu. Kiitos manki näistä vuosista. Homehdu siihen, ruostu puhki. Ostakaa PV.